Hyvää iltapäivää kaikille. Me kuulimme tässä äsken Jeesuksesta, jolla on aasialaiset kasvot ja ehkä vielä erityisesti köyhien ja syrjäytettyjen ihmisten kasvot. Itsensä ja oman yhteisönsä tunnistaminen Jeesuksessa on erittäin tärkeää, kuten me ollaan tänään monesta näkökulmasta jo kuultu. Ja oman kuvan näkemistä Jeesuksessa voi ajatella tietyllä tavalla sellaisena peilinä, joka auttaa tunnistamaan oman itsen ja sen oman yhteisön ihmisarvon. Ja niinpä nyt me lähtiin äsken tässä tämä kambodžalaisen näköinen Jeesus, niin samalla voi kysyä, että voiko Jeesus olla myös esimerkiksi nainen tai vaikka sateenkaari-ihminen. Usein nimenomaan Jeesuksen sukupuolen tai seksuaalisuuden avaaminen, niin se saattaa aiheuttaa jonkinlaisen kriisin, ja sitä voidaan pitää tämmöisenä niin kuin tabuna aika monessa päin maailmaa. Joskus tuntuu, että jos näitä määritteitä horjutetaan, niin ne herättää voimakkaan vastareaktion sellaisen, että ikään kuin nyt oltaisiin tekemässä jotakin hävytöntä jopa. Viime vuonna ilmestyi tällainen teos Taantuvan tasa-arvon kirkko. Siinä on käsitelty suomalaisen Evolut-kirkon niin kuin tasa-arvon takatalvea osittain. Että kuinka kysymykset pappeudesta, avioliitosta ja laajemmin sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuudesta jakavat yhä voimakkaasti myös meidän omaa kirkkoa. No, tilanne on aika samantyyppinen muuallakin päin maailmaa. Mä olin tuossa lokamarraskuun taitteessa Luterilaisen maailmanliiton koulutuksessa, jonka aiheena oli naisten ihmisoikeudet. Ja siellä käsiteltiin tämmöisiä teemoja, että esimerkiksi siis tämä sana gender, sukupuoli, tai sosiaalinen sukupuoli, se ehkä kääntyy parhaiten suomeksi niin, että siitä on tullut tämmöinen niin kuin termi, jota pyritään ikään kuin, että sitä niin kuin käytetään aseena, jolla ei sitten enää haluta keskustella ollenkaan sukupuoleen liittyvistä asioista. Että tämä termi on niin latautunut, että sitä on jouduttu siirtämään sivuun tai hyvin tarkkaan miettimään, että mitä käsitteistöä voin käyttää, jos haluan puhua sukupuoleen liittyvistä asioista. Samalla myös niin kuin jos puhutaan seksuaaliterveydestä tai lisääntymisoikeuksista, niin tämä niin kuin käsite oikeudet on myös alkanut olla yhä latautuneempi, ja se näkyy myös ympäri maailmaa. No, mistä tämä kaikki tietyllä tavalla voi myös kertoa? Sukupuoleen ja seksuaalisuuteen liittyvät kysymykset herättää usein voimakkaita reaktioita siksi, että ne liittyy myös meidän kaikista niin kuin perimmäisiä pyhimpiin kysymyksiin. Ne liittyy meidän niin kuin itsemäärittelyyn ja itseymmärtämiseen, että olenko minä hyvä ja oikeanlainen nainen, suoritaanko ikään kuin tätä niin kuin naiseutta nyt tässä hyvin, ja sama koskee myös miehuutta. Samalla, jos halutaan uudelleen määritellä sukupuolta tai seksuaalisuutta, ne pakottaa pohtimaan kysymystä siitä, että mikä on Jumala ja mikä on ihminen. Jos ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin silloin mikä on sukupuolen ja seksuaalisuuden asema ikään kuin tässä luomisessa. Nyt tänään mä teen tämmöisen pienen ekskursion Kiinaan, Mengen kirkon työhön HIV-positiivisten ihmisten parissa. Ja mä lähestyn tätä niin kuin sukupuolen ja seksuaalisuuden teemaa heidän niin kuin Jeesus-tulkintansa kautta. Mä aloitan ihan ensin lukemalla Markuksen evankeliumin tarinan spitaalisesta miehestä, joka on tämän kirkon perustaneen velihoon niin kuin hengellisen vision ytimessä. Eli Markuksen evankeliumi 1:40-42. Jeesuksen luo tuli spitaalinen, joka lankesi polvilleen, pyysi häneltä apua ja sanoi, jos vain tahdot, sinä voit puhdistaa minut. Jeesuksen kävi häntä sääliksi. Hän ojensi kätensä, kosketti miestä ja sanoi, minä tahdon, tule puhtaaksi. Tauti lähti miehestä heti ja hän tuli puhtaaksi. No, tämän kirkon perustaneen pastorin Veli Hön kutsumus perustuu aika pitkälti tähän tekstiin. Tämä kirkko on tosiaan perustettu vuonna 2006 ja lähetysseura on alkanut tukea tätä HIV-projektia sitten 2016. Eli tämä työ on jatkunut jo pitkään.
Veli H. kertoo, että hän mietti tämän tekstin niin kuin luettuaan, että ketkä on hänen yhteiskunnassaan spitaalisia. Ketkä on heitä, joita eristetään muista, joita syrjitään ja joita häpäistään. Ketkä on sellaisia ihmisiä, jotka ei kelpaa tähän niin kuin, ikään kuin just harmoniaan pyrkivään niin kuin yhteiskunnan jäseniksi. Ketä ei haluta nähdä. Ja tätä kautta Veli H. sai sitten kutsumuksen palvella ihmisiä, jotka elää HIV:n kanssa. Ja usein nämä samat ihmiset kuuluu muutoinkin syrjittyihin ihmisryhmiin. Ja meidän kirkolla on erityinen kutsumus palvella siirtotyöläisiä, seksityöntekijöitä ja sateenkaariväkeä, erityisesti homomiehiä. Mä käyn nyt nopeasti vähän läpi näitä, niin kuin minkälaisia nämä niin kuin ikään kuin ihmisryhmät on, ketä he palvelevat. Tässä alussa oli kysymystä tästä niin kuin siitä, että kuinka huonossa olosuhteissa niin kuin meidän ravinnoksemme käyttämät eläimet voivat olla. No, siirtotyöläiset Kiinassa joutuvat usein asumaan semmoisissa todella huonoissa oloissa, jos ajatellaan minkälaisia minkälaisissa tämmöisissä hikipajoissa, mistä meidän vaatteemme tulee, niin voi tietyllä tavalla ajatella, että nämä henkilöt, jotka joutuu jättämään niin kuin oman tämän maaseutunsa taakseen ja tulemaan sitten kaupunkiin töihin hyvin ahtaihin oloihin, niin he joutuu myös olemaan tämmöisissä niin kuin osana tuotantokoneistoa, jossa tämmöinen niin kuin ihmisarvoinen elämä voi olla hyvin vaikeaa saavuttaa. Ja myös tässä niin kuin, siirtotyöläisten parissa niin HIV leviää paljon. Osittain johtuen siitä, että sitten kun perheet ovat niin kuin kaukana toisistaan ja ihmisillä on kuitenkin tarve niin kuin intiimiyteen ja seksuaalisuuteen, niin jotakin kautta se on sitten toteutettava. Ja usein sitten tässä omassa porukassa tai seksityöläisten palvelujen kautta tämä tapahtuu. Ja tämä on niin kuin yksi näistä yhteisöistä, joissa kirkko toimii. No sitten erityisesti siis homomiehet, tuossa on nyt sateenkaariväki laajemminkin. Kiinassahan homoseksuaalisuus on osittain yhä tabu. Pohjoinen on vähän niin kuin konservatiivisempi kuin mitä sitten niin kuin etelä esimerkiksi on. Mutta niin kuin nuorison asenteessa niin kuin nämä niin kuin ajatukset on hyvin niin kuin paljon myös muuttumassa tällä hetkellä. Nykyään useampi uskaltaa tulla kaapista ulos, mutta tässä niin kuin perinteisessä yhteiskunnassa, joka pyrkii voimakkaasti tämmöiseen niin kuin normaaliuteen, että kaikkien pitäisi elää semmoista, että ei saa poiketa joukosta. Että siinä harmoniassa on ikään kuin tämä vähän niin kuin kääntöpuoli, että pitää niin kuin sulautua täksi niin kuin massaksi. Niin silloin se johtaa siihen, että ihmiset eivät voi ikään kuin välttämättä elää sitä omaa autenttista elämäänsä. Ja kirkko pyrkii sitten kohtaamaan homomiehiä siellä, missä he tapaa toisiaan. Et esimerkiksi niin kuin puistoissa sitten. Jos tiedätte, Suomessa on tämä Tinder-seuranhakupalvelu, niin siellä on vähän niin kuin samantyyppinen seuranhakupalvelu nimenomaan homomiehille suunnattu. Ja siellä on kirkolla siis omat sivut, jossa kirkko sitten kertoo, että missä heillä on niin kuin tämä toimisto, josta voi tulla hakemaan siis tämmöistä psykososiaalista jutteluapua, myös niin kuin testejä ja myös ilmaisia kondomeita. Ja kirkko toimii myös siis paikallisissa homobaareissa, jossa he kertovat niin kuin tätä terveystietoa, mutta tarjoavat sitten myös keskusteluapua miehille. Ja sitten on nämä seksityöläisten ryhmä. Seksityöläiset on hyvin hankalassa asemassa Kiinassa, koska se on laitonta sekä myyminen että ostaminen, jolloin usein niin kuin nämä naiset, kenen kanssa he tekevät työtä, on usein kouluttamattomia ja köyhiä, usein lukutaidottomia, jolloin sitä niin kuin tapaa niin kuin hankkia itselleen ammatti ei välttämättä ole. Ja monet näistä naisista, mitä on kanssa näillä omilla matkoilla tavannut, on isoäitejä ja äitejä, jotka sitten elättävät perhettään. Ja sitten kirkko tekee tätä samaa työtä, jalkautuu sinne, missä ihmiset ovat. Ja siellä annetaan ilmaisia kondomeja ja sitten mahdollisuus keskusteluapuun, että saadaan siihen elämään niin kuin toivoa. Että se on yksi keskeisimmistä, mitä tämä kirkko haluaa tehdä. No, seuraavaksi me katsotaan nyt tuota video, joka on siis tämän kirkon itsensä tekemä. Se niin kuin kuvastaa sitä heidän niin kuin itse niin kuin käsitystään, työstään. Siinä nähdään tämä niin kuin seurakunnan kivijalkaryhmä, joka on vanhuksissa, jotka rukoilevat tämän työn puolesta. Ja sitten siellä on iso tämmöinen opiskelijoiden reservi, jotka tekevät sitten tätä niin kuin jalkautuvaa työtä, koska vanhukset on tietysti, ei enää jaksa välttämättä. Katsotaan, että mä saan sen pyörin. In my name, 2006年成立时，仅有十多位七八十岁的老人。
在社区寻访中，一位年轻艾滋病患者的绝望和无助促使教会开始了对艾滋病感染者的关怀和宣传防治工作。当人人谈艾滋变唯恐避之不及的时候，这群高龄老人跟随牧者走上街头，用一份份手抄材料向周围人群宣传艾滋病防治，呼吁反对歧视感染者。教会当时无力租用圣归场地，就在一个楼梯间内聚会和办公，因此来这里的疑似感染者常常是在敬拜祷告声中接受辅导和检测。前来检测的有吸毒者、性工作者、性乱者，而近年来越来越多的是男男同性性行为者，这些对父母亲人都不敢公开实情的感染者，把教会当成了真正可安歇的家。他们接受辅导，放下心防，不论伤痛或者喜乐，都和这里的家人分担分享。他们开始主动参与教会工作，或奉献时间，或提供职业技能，或成为同伴教育员。他们在尝试开始重建自己的生命。2011年，教会发现艾滋病在农民工群体中急速蔓延，随即开展干预，从工地到街头，到旅店，到农民工的老家，宣传、检测和调研同时进行。虽然杯水车薪，但正在引起更多的社会关注和重视。2014年，经过多年的祷告筹备，摩安教会开设了孤儿院，接收民政福利院无法收容的孩子。曾经问蒙恩教会带领人，教会已然不堪重负，为什么还要再加多这样艰难的项目？他沉默了一会儿后说，你没有见过那些孩子到站来之前的样子。对身边邻舍的牵挂不舍是蒙恩教会十年来坚持不懈的原因，而能够应对如此诸多的俯视，想必如今的蒙恩教会早已规模上千人了吧。事实上，现在画面中记录的正是教会在2015年的一次主日聚会，那天几乎能走动的都已经来了。多年来，老人们竭力分担教会事工，可是元老越来越少，因为每年都有归居天下的，而大量的调研查访和技术工作是他们难以胜任的。老人们为此祷告，带领人为此辗转各政府部门。蒙恩教会先后于2007年和2013年注册了县级和省级资质的红丝带志愿者协会，由此得以雇请了专职人员，同时招募志愿者一逾千人，其中最多的是在校大学生，也有为数不少分布在社会各行业的在职人员，当然还有曾经被服侍的艾滋病感染者、同性恋者、农民工。他们按着各自的恩赐分组行动，这批志愿者中目前只有少数觉知受洗，更多的是通过教会的培训辅导和牧者的日常接触影响，开始学习用符合圣经的方式对待工作，重塑生活。他们事实上构成了蒙恩教会的主体，也是教会最重要的牧养对象。在中国这样的社会环境中，教会期望他们能成长为将基督信仰在生命中先活出影响，再说出声音来的一群人。地图中的一个记号是志愿者们通过走街串巷查访标注的各类人群活动热点，也是他们的工作重点。由于这些特殊的服侍对象，蒙恩教会曾受当地传统教会体系的排挤，甚至一度被指为异端，也曾有附近租户出于对艾滋病的恐惧和对特殊人群的歧视，联合向房东施压，迫使教会多次搬迁，甚至教会内的弟兄姊妹也曾有因此而离开的。另一方面，蒙恩教会的突出工作获得了国家卫生部和省民政厅的认可，由此近年来从政府渠道拿到了大部分的工作经费，但这并不是教会所真正期望的，因为拿了政府经费就意味着要应付各种行政文案工作，应接各级的来访视察，应酬各种行政会议和关系，由此消耗了大量精力，牵制了施工的方向。所以西安蒙恩教会需要很多代祷，需要愿意付上代价的工人，也需要资金支持，邀请您和您的教会一同参与到施工中来，一同见证他如何收割自己的庄稼。开始我就来了，我说叫我开始也可怜了，
我说我们只有祷告尽力吧，对吧？听到有困难了，我也经常反正300、500、100、200的这么拿着，把一些好些人没有发现的这个病人检查出来，省得扩大传染。再一个我们能够把他的病情能够控制出，他能够少受罪。有病了吗？你不往医院看，越来越重了吗？往得好吗？不害怕，不害怕。因为艾滋病虽然说是那个什么，看起来听起来很害怕，实际这个病它是不是接触性的传染？你接触它不要紧，说话、吃饭、空气都不传染，所以不需要那么过于的那么的害怕。大麻风都不怕这个事情，孩子。哎呀，那你我想着的，我是这样想的，你谁也不想带，对不对？并不能说他们自作自受。人吃五谷得百病，包括我这个皮肤，要是我这个也是不坚强，对不对？但是我们不能歧视他们。他这做是行为是犯罪的，是不对的。他自己犯，他不知道。你给他多做的活动，应该帮做的。给我冯云，88。Tässä kirkossa siis se ajatus on, että vanhukset on tämän niin kuin työn kivijalka ja rukous on sen työn kivijalka. Eli nämä niin kuin vanhukset rukoilee sen työn puolesta. Heistä aika suuri osa on nyt jo sen verran iäkkäitä, että he ei enää pysty jalkautumaan sitten tänne, missä näitä ihmisiä on. Mutta he niin kuin aktiivisesti niin kuin rukoilee tämän työn jatkumisen puolesta. Ja tässä niin kuin me niin kuin, tai oltaisiin kuultu siitä, että miten nämä niin kuin vanhukset näkee niin kuin tämän työn, että siellä joku ajattelee, että onhan tämä syntiä, mutta kaikkia pitää auttaa. Ja siellä on erilaisia käsityksiä, mutta jotenkin tämä ajatus, että ihan kaikkia pitää aina auttaa ja että ketään ei saa ikään kuin jättää avun ulkopuolelle. Että se ei ole mun henkilökohtainen asia ikään kuin, niin kuin päättää, että onko joku henkilö avun arvoinen vai ei, vaan se lähtökohta on siinä, että ei saa tuomita ihmisiä, että he tarvitsevat apua ja sitten autetaan. Ja sitten tämä niin kuin nuorten vapaaehtoisten porukka, heillä on nyt noin niin kuin 1000 ihmistä. Osa on sitten kristittyjä, osa on niin kuin yliopisto-opiskelijoita, jotka auttaa siellä. Ja he on ollut hyvin niin kuin vaikuttuneita nimenomaan tästä niin kuin vanhusten niin kuin rukoilevasta ryhmästä. Ja he tekevät sitten vaan sitä työtä, mitä sitten nämä niin kuin vanhukset ei tavallaan enää jaksa tehdä. Ja tämä kirkko pyrkii nimenomaan sitten hakeutumaan aina sinne, missä heidän apuaan eniten tarvitaan. Samaan aikaan tämä kirkko on joutunut itse muuttamaan nyt tässä niin kuin, muistaakseni nyt 8 vai 13 kertaa sen 2006 perustamisvuoden jälkeen, koska tässä niin kuin yhteisössä, Kinlassa yhteisössä on ajateltu myös niin, että me ei haluta tätä meidän kotiovelle tällaisia henkilöitä, jotka on niin kuin HIV-positiivisten ihmisten kanssa tekemisissä. Että he on joutunut jatkuvasti muuttamaan sen takia, että kun he on valinnut niin kuin nämä ihmiset heidän niin kuin ryhmäkseen, että heidän tulee nimenomaan auttaa. Ja samalla sitten myös niin kuin jotkut muun alueen, niin kuin, tai alueen muut kirkot ovat kutsuneet heitä myös pakanoiden kirkoksi, koska myös kristittyjen keskuudessa saattaa olla sellainen ajatus, että he työskentelevät nyt vähän niin kuin toisen luokan väen parissa, kun he on HIV-positiivisten ihmisten kanssa tekee työtä. Tässä on niin kuin monenlaisia esteitä, mutta tämä työ on todella kasvanut ja se on myös niin kuin valtion tunnustama ja Kiinan kristillisen neuvoston tunnustama. No, se, mikä minua tässä niin kuin, tälle niin kuin teologisesta näkökulmasta on ollut niin kuin minulle mielenkiintoista, on se, että jos mä ajattelen, että täällä lännessä niin kuin kysymys niin kuin sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuudesta, niin kysymyshän koskee tavallaan sitä, että onko sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuus osa Jumalan hyvää luomistyötä vai ei. Et kysymyksessä on tavallaan se ihmisen niin kuin olemus. Et jos me ajatellaan tässä kohteessa, että onko se autettavan ihmisen niin kuin olemus, että onko se niin kuin luomistyön mukaista vai ei. Et kysymykseen tulee silloin tämä, niin kuin siinä arvioidaan ehkä jotenkin sitä objektia. Mutta tässä niin kuin Veli Huon niin kuin tapauksessa niin se ei tavallaan ole niin kuin mielenkiintoista, että mikä tämän ihmisen niin kuin olemus on, vaan että Jeesusta seurataan nimenomaan sitä kautta, että me nähdään Raamatusta, että Jeesus on aina hakeutunut niiden ihmisten seuraan, joita on tässä heidän omassa niin kuin yhteiskunnassaan syrjitty,
ja joita ei ole haluttu nähdä, ja Jeesus on tavallaan tehnyt heidät näkyväksi. Että tavallaan, että Jeesus nähdään tietyllä tavalla semmoisena niin kuin verbinä ja toimintana, joka aina kurottautuu sinne, missä, niin kuin, missä ihmisiä on tehty näkymättömäksi tai sivuutettu. Ja se on sitten se tehtävä, että mennään näiden ihmisten luokse ja kysytään, että kuinka sinä haluat, että sinua autetaan. Ja otetaan tavallaan todesta se ihmisten itseymmärrys. Tässä kiinalaisessa kontekstissa, niin siinä on tosiaan vähän myös, mitä kuultiin Aasiasta, muutenkin on niin kuin vahva tämmöinen niin kuin harmonian ajatus. Ja samoin Kiinassa sitä tämä, että niin kuin normaaliuden ajatus myös. Ja se, miten Veli He kouluttaa esimerkiksi näitä niin kuin nuoria vapaaehtoisia, niin hän kertoo aina niin kuin tarinoita näistä ihmisryhmistä, tehden heitä niin kuin kutoakseen, heidät ikään kuin osaksi semmoista niin kuin normaalia niin kuin narratiivia, että he ovat kuten kuka tahansa meistä. Kun Veli He koulutti esimerkiksi näitä niin kuin, yliopisto-opiskelijoita homoseksuaalisuudesta, niin hän kysyi sitten tässä niin kuin näiltä nuorilta, että onko teidän joukossanne ketään, jolla on vaikeuksia hyväksyä homoseksuaalisuus. No siellä kenenkään käsi ei sitten noussut ylös. Ja Veli He vaan sitten totesi siinä, tuossa on hänen kuvansa, että hän on vähän niin kuin vanhempi itse, että niin, että no tehän olette syntyneet 2000-luvulla, että teillähän ei ole tällaista ongelmaa, että minun ikäiseni voivat olla joskus vähän konservatiivisempia. Ja sitten hän kertoi siitä, kuinka hänen poikansa kertoi, että heidän yläasteella on niin kuin naispariskunta, että teillähän tämä on niin kuin ihan niin kuin tämmöistä perusjuttua tavallaan. Ja siinä sitten niin kuin opiskelijat nyökytteli. Eli hän niin kuin kertoo aina tällaisia niin kuin tarinoita, joilla nämä niin kuin tulee osaksi tämmöisiä arkipäiväisiä tarinoita. No, sitten mä menen vielä vähän niin kuin erilaiseen näkökulmaan. Tämmöinen niin kuin hongkongilaislähtöinen feministiteologi kuin Kwok Pui Lan, niin hänen tämmöinen niin kuin tulkintansa Jeesuksesta ottaa sitten enemmän just huomioon tämän niin kuin aasialaisen ja kiinalaisen todellisuuden. Ja mun mielestä se on niin kuin mielenkiintoinen tästä niin kuin kysymyksestä niin kuin olemuksiin liittyen, niin mä menen siihen seuraavaksi. Eli tosiaan kun Veli He teologiassa tämä ihmisen olemus ei nouse teologisesti keskeiseksi teemaksi, eli tämä kysymys sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuudesta, niin se ei niin kuin, tämä kohteen substanssi tai olemus ei tosiaan ole ratkaisevaa, vaan ratkaisevaa on se, että miten tämä lähimmäinen kohdataan. No, tämän hongkongilaisen feministiteologin Kwok Pui Lanin teologia avaa niin kuin uusia näkökulmia Jeesuksen hahmoon. Pui Lan kiinnittää huomiota siihen, että kiinan kielessä ei ole olla verbiä sillä tavalla kuin mitä meillä on, eikä myöskään aikamuotoja. Termi shi, eli on, se on pikemminkin tämmöinen niin kuin subjektin ja objektin välinen linkki, jotenkin liima sanojen välillä. Näistä kielellisistä syistä johtuen olemassaolon ja olemuksen välinen suhde ja termit on aika erilaisia. Ja tämä voi olla haaste länsimaiselle kristilliselle käsitykselle, jossa sekä Jumalan että ihmisen Jumalan kuvana olemuksella on teologisesti todella painava merkitys. Et esimerkiksi tämä niinku kiista siitä, että onko isän ja pojan substanssi olemus sama, niin se ei välttämättä niinku, se ei ole ehkä niin kauhean niinku mielenkiintoinen, ja se on myös kielellisesti niinku haasteellinen asia. Ja sitten jos mä tarkastelen seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuutta niin kuin ikään kuin länsimaisen ja kiinalaisen metafysiikan näkökulmasta, niin jo nämä tämmöiset niin kuin metafyysiset ajatus siitä, että mitä niin kuin todellisuus perimältään on, niin sekin voi näyttäytyä sit erilaiselta niin kuin sukupuolen näkökulmasta. Länsimaisessa metafysiikassa kristillisen perinteen vaikutuksesta, niin se on ehkä enemmän tämmöinen niin kuin antropomorfinen. Jumala on transcendentti, mutta ihmiset on kuitenkin luotu Jumalan kuvaksi. Ja ihmisen olemus on myös niin kuin Jumalan luomaa. Silloin tämä luonnollisuuden käsite liittyy olemuksen mukaisen elämän elämiseen. Ja jos ihmisyyden olemus on Jumalan kuvana olemista, ja Jumala on ikuinen ja muuttumaton, niin silloin myös ihmisyyden olemus on ennalta määritelty ja tietyllä tavalla muuttumaton. Ja tosiaan tämä seksuaalinen sukupuolen osalta kysymys koskee sitä, että onko tämä moninaisuus osa ihmisyyden olemusta ja hyvää luomistyötä vai eikö. Että manifestoituuko ihmisyys ikään kuin vain binaarisina käsityksinä, että on olemassa vain miehiä ja vain naisia, joilla on heteroseksuaalinen unioni,
vai ei? Ovatko myös muut tulkinnat mahdollisia? No, moninaisuuden käsite voi tietyllä tavalla myös olla haaste tämmöisen vähän niin kuin fiksatumpiin näkökulmiin, koska moninaisuuteen voi liittyä myös tämmöinen niin kuin virtaavuus tai fluidius, joka ei välttämättä ehkä niin helposti sitten istukaan. No, kiinalaisessa metafysiikassa tämä olevan peruste ei ole semmoisessa fiksatussa olemuksessa, vaan pikemminkin tämä perimmäinen olemus on liikkeessä olemista. Dao on alati muuttuvaa ja virtaavaa. Ja silloin tämä olemassaolo ei ollenkaan palaudu tietyllä tavalla olemuksiin. Myös ihan siis tämä, että miten sana Jumala on käännetty kiinan kieleen, siitäkin on erilaisia muotoja, koska se ei ole ollut ollenkaan niin yksinkertaista. No, olette varmasti kuullut joskus käsitteistä yin ja yang, ja niin kuin, että jos ajatellaan just, että maa, taivas, aurinko, kuu, isä ja äiti, niin nämä niin kuin käsitteet yin ja yang, niin ne ei ole semmoisia niin kuin binaarisia vastakohtia toisilleen, vaan ne on ikään kuin komplementaarisia ja toisiaan täydentäviä. Sitten kun otetaan huomioon, että ei ole fiksattuja olemuksia, ja ne on ikään kuin alati liikkeessä toistensa kanssa, niin se mahdollistaa myös tietyllä tavalla tämmöisen käsityksen, missä myös niin kuin sukupuoli ja seksuaalisuus voitaisiin nähdä tämmöisenä niin kuin virtaavina asioina, ja myös ihmisyyden niin kuin olemus, että se ei välttämättä olekaan niin kovin fiksattua, että se ei ole ennalta määriteltyä ja niin kuin pysyvää. Tässä Kwok Pui Lanin teologiassa hän on esittänyt tulkinnan Jeesuksesta tämmöisenä niin kuin viisausperinteen jatkajana tai sieltä niin kuin ammentajana, just hyvin niin kuin tälleen Guru Jeesus-tyyppisesti ehkäpä. Ja Pui Lanin mukaan myös, koska tässä kiinalaisessa perinteessä on nimenomaan niin kuin tämä feminiininen ja maskuliininen ikään kuin unioni, ja sitten myös luonnolla on niin valtava merkitys, niin silloin kiinalaisessa tai aasialaisessa teologiassa pitäisi löytää myös niin kuin muita ei-maskuliinisia tapoja kertoa Jeesuksesta. Et muita symboleja, feminiinisiä symboleja, mutta myös niin kuin luontoon palautuvia, luontoon liittyviä symboleja, koska pelkästään sen niin kuin maskuliinisuuden niin kuin kautta käsittelemään, siitä jää ikään kuin puolet pois. Ja se ei myöskään ole kovin harmonista, koska jos halutaan säilyttää tämä niin kuin tasapaino, niin siihen tarvitaan niin kuin molempia sukupuolia ja tällaista tietynlaista virtaavuutta ja keskustelevuutta enemmän. No, mä mietin myös sitä, että miksi tätä niin kuin Jeesus-kuvaa tai määritelmiä sitten joskus myös vartioidaan niin kovin tarkasti. Jos me palautetaan mieleen Jeesuksen, joka hakeutuu ruumiillisuuden keskelle, tapaamaan ihmisiä, kuten esimerkiksi näitä spitaalisia ihmisiä. Eikö silloin olisi niin kuin nimenomaan luontevaa, että häntä voidaan kuvata hyvin erilaisten ihmisten kautta, ei pelkästään niin kuin terveiden tai miesten kautta tai pelkästään niin kuin valkoisten miesten kautta nyt esimerkiksi, vaan että sitä voisi laajentaa hyvin niin kuin suureksi tätä niin kuin galleriaa. Ja sitten mä mietin myös tätä Velihyön teologiaa, jossa niin kuin Jeesuksen niin kuin seuraaminen näyttäytyy ennen kaikkea jotenkin tämmöisenä niin kuin verbinä, toimintana, joka aina kurkottaa sinne lähimmäiseen. Niin tunnetun feministifilosofin Judith Butlerin mukaan sukupuolta ei pitäisi ymmärtää ollenkaan siis substantiivina, jotakin mikä on, vaan se on nimenomaan tekemistä ja toimintaa. Niin sitä kautta, jos voidaan lähestyä myös kysymystä Jeesuksena, niin Jeesusta ja sukupuolta, että jos sukupuoli on tekemistä ja toimintaa, että miten kohdataan niin kuin erilaiset ihmiset ja otetaan todesta jokaisen niin kuin erilainen käsitys tai oma identiteetti, niin nämä on niitä kysymyksiä, joita voi myös miettiä, kun palataan tähän kysymykseen, että kuka minä teidän mielestänne olen. Kiitos.